Yes, the video's here. The video we all been waiting for. The UMK artist reacting videos. This is the sign. We have been waiting for this one. And yeah, apparently this was one out 7 hours ago. How did I miss this? Anyway, let's check this video out. This is so fun to talk about. Give it to me, baby! Okay. Komiat tulee vihelle sissä. Oh. Komiat. They know. Wow. Kummani hei 2000. Niin, kato. Just! Mä haluun avoauton. Ja mä haluun kukkamekon. I just want a lasso. Ai vitsi, mä tarvitsin tätä energiaa just nyt. Hanuri! Nyt on komia! 100 kertaa. Osahan kyllä laulaa. Tää kyllä pistää tanssittamaan. Hei karkulainen sydämen. How cute and sweet. What's happening? Saada sut. Girl. Ja sit mennään! Ja modulaatio! Siis tää biisi kertoo jostain Bämmätsuikasta, hä? It's too catchy. What do you even need? Kuka teki paskat meidän äijille? Mä tiedän, että menen nyt kotiin ja sit mä koko ajan sit laulamaan tän laulun. Sitä takaisin hän antanut ei. Oh, so adorable. Let's move on. Let's go. I'm ready. Anna sen soida! Ei joo. Okei. This is like the throat singing. Tää on rajo. Mistä toi niinku ääni tulee? Siis kertooko tää biisi Fledasta? Nyt pitää pitää tukasta kiinni. Mikä tää on tää groove? Tää on ihan mahtavaa. Mulla tulee sellainen lapsuuden joku pelko tästä. Wow. Vittu haitari marinaadi, antakaa armoa! Haitari marinaadi. Tukka taka tukka. Antti tuli hoitaa homma. New level unlocked. Tää on niinku 12 jälkeen siellä lavatansseissa. Who is this person? Siis tästä tulee kalapuikot. Siis tästä tulee iso itte. And why are they blessing us this way? Keneltä tulee tommonen ääni? Odottelen kyllä liveä. Täällä olisi takatukkaa. Okay. Onks ajo vai pallari? On ajo ihan varmaan. Vahvaa ettoa. Wait a dang minute. Nyt on eeppistä kamaa kyllä. Hyvä imu, hyvä imu. Ihanaa. Äiti sanoo. Jaa. Aivan tulee itku. An angel with a gold chain. Siis tää on ihan sairas voimabiisi. Nää sanat on ihan huikeat. On kyllä. Oi, tän melodi on niin ihanaa. Kaiken. Mäkin tunnen etänäitin. Se on ihan mama. Mä luulen, että tää on aika henkilökohtainen biisi. Hyvät nää kitarat. Can I say badass? She's so badass. I mean, I think I said that when I reacted to Etta's song who was out first. This feels personal. This feels like she's singing to herself or something. I was onto something. Ja koko ajan menee jalalle jo. Niin ihana niinku räppi ääni ja sit niin on tommonen laulaja ääni. Hoho, sairas emppo. Miltihanlainen hymy sillä äitillä sitten on. Aww. So cute! Come on, sisko. Nää isolla heti alussa. Joku on vihanen. Oh, The Voice. Okay, who is this diva? Kiki, don't do this to me. Aww. Hän ääni on niin crisp. Crisp. It's giving angel. Mitä sit tapahtuu? Tossa on koukku. It feels like what it feels like to be a Latino woman. No nyt lähtee. Oho, yllättävää. Oh my god! Nyt kyllä. Heartbreak can feel like a party too, you know? Tälleen just eronneen tää hittaa. Tosta osasta saisi ihan koko biisin, jos Niin sais, niin se oli aika siisti. Totta. Building up. This is also a sad twerk song! She's gonna bring it. Tää on tämmönen, mun tekee mieli bailaa ja itkeä samaan aikaan. Voista plussaa painaa. Lähdetään Wow. Lähdetään. Oh. Come on. What is this? Oi makeet pitsikaattot, noi viulut. Pete ääni on niin. Holy mother.
Oho, siellä on jousia. Nää on oikeat strings. Tää on pelkkiä hittejä koko kausi. It's getting hot in here. Mulla tulee kylmä. How are these people born? Tää on niinku sinfoniaa kyllä. Oh my god! Mä sanon, että tässä on vastusta. Ei lähde muuten ihan kaikille ne viulujutut. No ei varmaan. I don't know what you say, but you better say it. Guys, horny? Mä voin ainakin, kun mä kuuntelen sua, Pete. Sitten taas klubille. Joo. Mä oon sanaton, mulla ei tuu sanoja, tää on ihan sairas. Tässä on maksimit täpö. Where do you get these people? Kyllä tänne vähän hanuria tarttis kyllä, joo. Mä en tiedä ketään, joka soittaa tolleen viulua. The duo we didn't know we needed, but we absolutely need. Okay. Oh my god. Balladia pukkaa. It's like butter. Ei, mä itken jo nyt. Come on. Kaunis flyykeli. Siis tää ääni on upeaa. Let's go. Oliko siellä Suomea? Siellä oli Suomea. Kuulostaa ihan joltain niinku haltijakieltä. Mitä kieltä tää? Bilingual queen, I hear. Yes. Niin hyvälle. She sounds like Christmas angels in a cup. What the heck? Oh, jousat. Tää on ku korva smoothie. Mun pitää ottaa Sinikan laulutunteen. Tuntuu, että nousee niinku ilmaan. I'm ready to leave too, girl. You tell him, girl. Okay. Okei. Tämähän on joku Mä kaadun kohta, kun mä menen niin. Laula, girl. Tää on niinku ruotsi ja jotain latino. Latina ja ruotsia, kiitos. Ole hyvä, ole hyvä. What the hell? What the hell? Onneksi on kansantanssikurssi käyty. Jesus! Ihan hullu. Chachi saa opettaa mua tanssia. This is a hit. Aika crazy debyytti. Kyllä tähänkin hanuria vähän. Tiedätkö nyt tanssia? Mä tykkään tästä. Tää on kova. This is a bad bitch song, holy. Melodia jää kyllä heti päähän. Ui, hauska lopetus. Humpas plässi. Oli hieno lopetus. Kerrankin on areenassa kunnon humpat. Saakeli. Oops. Sorry. I mean, I gotta say, this is one of those videos I love to do every year. You know, the artist reaction videos to this, and I gotta say, maybe a little bit, but they are not as fun as the previous year, the 2025 Umko's edition, but maybe it works because we have other songs. But yeah, I gotta say, this is when you look at all 7, this is a strong year, and this is so fun to react to. And as I was saying, this is one of those videos I'm always looking forward to do. Now, when it comes to Umko's national selection, I think this is such a fun idea to actually see them listen to each songs. I don't know how they did it, because if they did a video, if they have announced who was going to be in this national selection before this or after this, but since pretty much everyone knew everyone in here, so I was like, ooh, maybe they know each other. And this is one of you, like, yeah, imagine doing Masked Singer. You just listen to a voice, you have no idea who it is. Anyway, thank you so much, Umko, and I can't wait to see the live finals. Guys. What do you think? Bye. Yes, if you don't want to miss out any of my latest videos about the up-and-coming Eurovision 2026 season, don't forget to subscribe to this YouTube channel, and I'll see you in the comment section. Bye.